Morjesta ja tervetuloa taas kertaa uuden videon parin. Tänään savustetaan juusto. Mä laitan tää juusto tänne levypainojen päälle ja katsotaan millä me savustetaan niin savustusgeneraattorilla. Semmonen savustusgeneraattori. Tämä kerta mä olen yhdistänyt se sinne pallogrilliin. Joku Weberi, ihan tavallinen semmonen UFO pallogrilli. Ja teiltä on tullut siihen viimeisen video, kun mä savustin sen kanssa sitä lohta Ikea-teltassa, niin tuli tosi monta kyselyä, että hei, että mistä semmoista saa ja mikä firma niitä tekee, niin mä kyllä mun mielestä sanoisin, en muista sanoisin tai ei, mutta sanotaan nyt tämä kerta sitten kuitenkin videollekin, niin Discreto on semmoinen firma, mitä niitä tekee, virolainen, mun mielestä tulee Tallinnasta. Mulle tuli ainakin ihan kotiovelle asti semmonen pömpeli. Itse asiassa siinä sisällä on vielä semmoset tarvikkeet, että saat liitetty se sinne Kamato, mikä se on se Kamato keraminen grilli. Sen kanssa saat yhdistetty. Mutta joo, ei mitään. Mä näytän teille, miten tää niinku toimii ja miten helppo tää homma on. Semmonen savustusgeneraattorin kanssa mä olen sillä tehnyt semmonen rinkula, tiiäks. Pistät puru sinne toisesta päästä palaamaan ja toi on kans ihan ok. Mun mielestä kaikesta paras, jos itse rakennat semmoseen, niin sieltä saattaa toi tuli karka. Ne on ihan hyviä, mutta jos on semmonen, jos sä haluat, että se lämpötila pysyisi, mitäs se, eri ihmiset sanoo eri numeroita, mutta tosi matalana, niin tää on se. Sillä sä pystyt sitä pitämään tosi matalana. Tietenkin vielä jääkaappi, jos laitat, niin se on se kaikesta paras, mutta mä kyllä olen rakentamassa semmoista, mutta täällä on nyt semmoinen 15 astetta ulkona ja tää savu ei ole yhtä lämpimämpi kuin se 15 astetta. Silloin kun sä sillä rinkulalla teet, niin se pistät vaikka tänne, niin mä olen juusto savustanut ja se sulaa kaikki. Sen kanssa ei varmasti sula. Että se on kuitenkin hehku siellä ja se tuottaa lämpö ja siellä pikku kammiossa tai mikä tämä on, niin siellä se lämpötila kuitenkin nousee sen verran paljon, että se juusto sulaa sinne. Mutta ei mitään, ruvetaan nyt savustamaan. Eli kuten itse huomattekin, tai varmaan tajutte, että sieltä letkusta tulee savu sinne sisälle. Mä olen se yhdistänyt tänne, grilli, sieltä vaan pistänyt läpi. Saisi olla pikkasen pienempi toi letku, tää on vähän lytyssä siellä, mutta veikkasin, että se ei haittaa. Nyt ei oikeastaan paljon muuta kuin avataan tästä kansia ja laitetaan tänne savustuspuruun. No mä laitan kaikesta halvinta, maksoi joku alle 2 euroa, joku semmonen 3-litrainen pussi. Se on semmonen savustushake. Semmonen. Se sinne itse asiassa pikkasen mahtuisi vielä, mutta kansi päällä. Sitten täällä on semmonen pumppu, ilmapumppu ja nyt se toimii. Täällä on semmonen säätökin. Saat joko pienemmälle, kovemmalle, miten haluat. Ideana on siinä, että se rupeaa pumppaamaan ilma tosta ja tosta. Tästä mä nyt sytytän se hakke, niin se painaa, se ilma, happe menee koko ajan päälle ja sitten se palaa sieltä. Se ei niinku liekkiä palaa, mutta se hehkuu koko ajan. Ja savu menee, siinä on välissä semmonen, välissä on semmonen, mikä tää on sitten, sieltä menee savu toisen kammio. Ja täällä on semmonen kierukka. Alapuolelta savu nousee ylös ja silloin se jäähtyy savu. Että tulee varmasti viileitä savu. Ja täällä on toinen letku, niin se puhaltaa se letkun kautta sinne. Vähän niin kuin jeesa lisäksi. Nyt laitetaan tää tulille ja tästä ei ole muu kuin sytkärillä vaan. Se vähän niin kuin itse imeskelee sitä liekki siinä sisällä. Aha, tähän kansi päällä. Oho, unohtin laittaa kansi päällä. Mutta joo, kauhea savu. Nyt on varmaan se hetki, kun laitetaan juustot tänne. Kuten sanoisin, 3 erilaista juustoa. Tää on Oltermanni 29% juusto. Mä muistan
mikäkin juusto. Mä Oltermannin juuston leikkasin niinku semmoset reunat pois. Sitten ainakin tietää mikä juusto on. Pistetään vaikka Oltermannit tänne. Sitten mulla oli tavallista Coop kermajuusto 31%. Tää oli se 31% juusto ja tää oli 17% juusto. Sitten katsotaan, maistetaan myöhemmin, mikä niistä on se paras. Savu nousee aika hyvin mun mielestä. Nyt ei muuta kuin laitetaan kansi päälle. Tähän pikku reikä. Ja se on siinä. Nyt ei ole muuta kuin annetaan sillä olla aamu asti. Kello on varmaan joku semmonen 7 illalla ja aamulla silloin kun herätään, katsotaan minkälainen tää juusto on. Tää on niinku oikeesti niinku siitä helppo, että ei sun tarvitse tehdä mitään. No niin, huomenta, uusi päivä ja kello on, mä en edes tarkkaan tiedä, vähän yli 1 päivällä ja noin 18 tuntia on savustanut täällä. Ja savu nousee vieläkin. Niin miten paljon täällä on sitä haketta jäljellä, niin on se jonkun verran. Että mä en tiedä, 24 tuntia ehkä, riippuu varmaan miten kovalla on toisella. Että noin 24 tuntia veikkaisin saa savusta yhden sen täyten kanssa. Katsotaan nyt juustoja. Aika hyvän näköiset keltaiset. Mä välillä itse asiassa tekin näin, että mä vaihtasin se letku. Mä pistin se niinku täältä yläpuoleltakin savustamaan. Niin se näkee, että se letku kohta on ollut täällä. Mutta mä annan sillä varmaan olla niin kauan kuin se savusta siellä. Pistetään, on kyllä keltaiset semmoset ja ei ole sulanut mihinkään, niin, eli se lämpötila ei nouse täällä yhtä. Vähän on ollut semmoinen sateinen keli, se ei ole kaikesta paras. Siinä kerääntyi vähän semmoista nestettä tai semmoista kosteutta ja se olisi parempi, jos olisi ihan kuiva keli, mutta nyt ei voi mitään, niin mä jätän tää sinne savustamaan, niin katsotaan sitten, kun se on kaikki loppunut ja juustot valmis. Ne on kyllä jo valmis ollut varmaan ajat sitten, mutta annetaan nyt olla sitten vielä hetki aikaa. No niin, mä olen nyt takaisin kotona ja tää savustus on loppunut. Mä en oikein tiedä missä vaiheessa. Mä veikkasin, että se tuli se 24 tuntia täynnä, kun se savusti. Ja täällä on sitten suurin osa on kaikki palannut. Eli mitä mä sanoisin, että yksi tommonen ja se on noin 20, riippuu vähän miten paljon sä säätät sitä ilmaa sieltä päällä, niin 20-24 tuntia. Katsotaan. Juustot on semmoiset aika keltaiset. Veikkaisin, että aika hyvin savustettu. Niin on. Aika hyvä savu tuoksu täällä on. Tehdään näin, että otetaan juustot ja mennään maistelemaan. No niin, Miksukin on tullut videolle. Aloitetaan sitten. Se on ollut pari tuntia ehkä jääkaapissakin, tai muutama, en tiedä tarkkaan. Aloitetaan tästä rasvasesta. Tässä on kermajuustoja 31%. Tästä palaa. Noin. Aika voimakkaas savumaku. Joo. Hyvä. Mä tykkään. Se savumaku vielä voimistuu. Se menee niinku tästä juustosta läpi silloin kun se seisoo. Aika hyvä. Ihan tosi hyvä. Tää on sitten Oltermanni.
29%. Mä otan tästä niinku keskellä. Kissa täällä leikki. Noin. Sulla en tiedä. Miltäs tää maistuu? Ei oo niin hyvä. Ei. Tää on pikkasen vähän erilainen maku on kyllä. No, semmonen kuin karvasta, semmonen kitkerä maku tulee. Mä sanon, että se kermajuusto oli vähän parempi. Molemmat on kermajuustosta. Siis joo, mutta se halvempi itse asiassa vissi. Tää onko 31% kooppi kermajuusto. Ja tää on sitten tommonen 17% kermajuusto, eli vähärasvainen. Otetaan joku. Tässä on ehkä. No on ne samanlaiset. On ne aika samanlaiset. No. Ne pääty pois. Ja tämä pala sulle. Mä haluan isomman palan. Tää on kans hyvä. Joo, mutta rasvainen on parempi. Musta sitä se ei viimeksikin. Mä yleensä siis, mä meinas tippua silmät päästä, kun mä kysyn kunnossa, kun sä tommoista juustoa tosta on 17%, kun mä tykkään siitä kuupin siitä, no just siitä enemmän rasvasemmasta. Mutta viimeksi kun sä savusit juustoa, niin se vähän rasvasempi oli parempi. Ei. Oli? Joo, mutta mä sanon, että täällä Tää oli kaikista paras mun mielestä. mun mielestä taas on se, mitä rasvaisempi, sitä parempi. Kyllä mä sanon, että se 31% voittaa, Holtermani 29%, aika liki sama, mutta se 17% se on kans hyvä, mutta se ei ole niin hyvä. Mitä Imi mieltä? Mä maistan tätä verran. No, ota vaikka tästä jo. Ei, mun Yksi riitti pala. jo. Mä otan ihan niinku. Mun mielestä se 17% on kaikista paras. Mä sanon, että siinä 31% on sitä savumakukin enemmän. Mä tiedän, mitä tehdään. No, Koska totuus tulee lasten suusta. Meillä on nuori lapsi jäi mun siskon kanssa mökille yöksi. Meillä on täällä Kunnarin sisko ja sit mun vanhin lapsi. Molemmat tykkää juustosta. Niin pyydetään raati paikalle. Ja älä kerro. Sä tiedät itse, mitkä ne oli. joo, mä tiedän mitä mikäkin oli. Mä leikkaan tästä palat. Pistä se vaikka niinku puoliksi. Joo, mä pistän ne puoliksi. Tää menee tänne. Tänne. Ja sit sanotte niinku Kumpi on parempi? Minkälainen niistä on kaikesta paras? Mä pistän ne samassa järjestyksessä kuin me syötiin. Tämä. Niin, maistaako tätä? Syökää. Nom. Miltäs maistuu? Ja siis sytleet, että missä on niinku kaikkein parempi. Niinku siis kun... What is the best one? Oliks hyvät? Hyvä. Joo, niin. Onko hyvä? Kumpi oli parempi? Ehkä tää. Se toinen. Okei. Kumpi sinun mielestä oli parempi? Esimmäinen. Joo. Sama suku. Niin. Ja nyt tää. Ota kunnon haukku.
Kumpi niistä on kaikista Ei paras? kun mikään. Mikä niistä on kaikista paras? Eka, toinen tai viimeinen? Ensimmäinen, teinen? Ensimmäinen, eka. Niin. En mä saa sanoa. And few moments later. Few moments later. Sanon, että ensimmäinen, toinen vai viimeinen? No ehkä toka on paras. Toka. Eli... Ja minkälainen niistä on huonoin? Siis järjestys, millinen järjestys? Et kas ensimmäinen, teine... Ensimmäinen oli kaikkein parempi. Ja... Eli viimeinen ja siis oli se teine. Okei. Eli mun sisko sanoi, että se eka kermajuusto 31% oli paras. Toiseksi oli paras se 17% ja kolmas oli sitten se Holtermanni 29%. Sun järjestys. No ykköseksi tuli se toka. Holtermanni tuli ykköseksi, joo. 29%. And a few moments later. Sitten ehkä se kolmonen tuli kakkoseksi, sitten eka kolmoseksi. Joo, okei. Aika niinku ristimenit kaikki. Niin. No. Näin on, että virolaiset tykkää enemmän rasvasesta ja suomalaiset ei niin rasvasesta. No, Vaikka hänkin sanoisi, että se Holterman itse asiassa oli se. 2% ero Niin. oli. Joo, mutta mun mielestä... Kyllä Okei. ne kaikki on hyviä. Kaikki oli hyviä, joo. Joo, mutta mä sanoin, että ei siinä niinku... Siinä on joku makuero, pikkainen. Semmoinen pieni. Oh. Mun mielestä se oli kaikista paras se 17%. Eli se Viimeinen. Kyllä mä sanon, niinku, mitä rasvasempi se pitää parempi, niin sen näkee mun kaksosleuastakin. Joo, jääkaappi viikon päästä. Tää on ihan eri makuinen. Tää on paljon parempi. Viikon päästä. Voiko siinä pitää viikon jälkeen? Ja, sorry. Sen takia mulla on täällä kelmu. Kaikesta paras, jos olisi vakuumikone. No sit mä ymmärrän. Jos vakuumikone ei ole, sitä voi laittaa kelmu. Kelmu sisällä vuorokaus, jääkaappi, sen jälkeen pakastimeen. Otat sieltä viikon päästä, 2 viikon päästä, puolen vuoden päästä. On hyvä. Kiitos. Ei mitään. Tuommoinen video sitten tämä kerta. Seuraavaksi mä halusin savustaa lihaa. Pekoni. Melkein viikon verran. Se on pitkä prosessi. Ensiksi pitää olla Siis puhuuko sä nyt niistä kylkisiivuista? ei nyt siivusta, vaan kyllyksistä. Koko kylki. No ei se oo pekoni. No siitä leikataan niitä pekonia. Se ensiksi mun mielestä riippuu minkälaisesta teeksä niin kuiva suolausta tai sitten pistät veden sisällä, mutta jos on kuiva suolaus, mun mielestä se oli melkein viikon verran. Oliks näin kauan? En tarkkaan muista, mutta pitää tarkistaa. Mutta melkein viikon verran suolassa, vakuumissa ja toinen viikko sitten. Siinä välissä kuivatetaan sitä vielä melkein vuorokauteen ja sitten savustetaan melkein viikon verran. Katsotaan miltä tämä onnistuu seuraava kerta. Ei mitään, pistäkää kanavalle tilaukseen. Me nähdään taas seuraava video parissa. Se on moi! Moi!